Moro. Tällä kertaa olisi vähän ulkohommia ja Valmetille kyytiä, kun tuossa on nyt luvattu vähän plussakelejä, niin mä ajattelin, että mä vähän raavin tuota pihaa, kun tuossa pitää kuitenkin autoilla liikkua, niin ei tule niin paksua jääkerrosta sitten. Ja mulla on Valmetissa tuolla ketjut päällä ja linko kiinni, niin silloin tästä joutunut pöristelemään aika paljon. Ja sitten kun mä saan tuon pihan raavittua, niin mennään tuonne veneen päälle pomppimaan vähän, kun pitää sieltä tiputtaa lumet, kun siellä on nyt jonkun verran lunta päällä, niin ettei me kaikki pressut ihan jäihin sitten, kun tulee plussakelit. Ei siinä, ruvetaan hommi. Ei tullut kuvaa, kun käynnistettiin, kun oli härdellöinyt tuon kameran kanssa. Mennään rapsuttaa.
Noin. Ja sitten alkaakin toi veneen pelastusprojekti tuossa noin, kun on lunta niin pirusti, että ei niinku tiedä mistä aloittaisi. Mutta joo, täytyy käydä hakemaan lumeen pudotin ja harjaa ja kaikkea tollaista, niin putsaa toi ennen kuin ne lumet sulaa tuohon päälle ja jäätyy. No niin, sitten alkaa taas yksi projekti. Mä tiputan tässä nyt tällä pudottimella sen, minkä mä saan. Ja tota, sit mä menen harjalla ja lapiolla ja vielä viimeistelen. Mietin, että mitä sit nyt tässä näin päin. Lukitaan toi tonne sisään. Otetaan tää paksumpi pätkä kokonaan ulos niin, että se on tukevampi. Ollaan ja... Tähän täytyis laittaa vähän rasvaa. Olisiko se iltapäivä homma se sitten. Missä ikinä ootkin, niin oli yhtä mukava puuhastella kuin mulla täällä veneen päällä. Ja jos tykkäsit videosta, niin kanava tilaukseen ja peukkuu sieltä. Ja sit jos haluaa, että saa saman tien, kun mä lataan uuden videon ilmoituksen, niin klikkaa veistä kellon kuvaan. Se ei maksa mitään niitten klikkaaminen. Se on moro!